koira tällä kertaa. Luka on ympäri vuoden huippukunnossa ja se jaksaa kyllä kirittää, että pesee meikäläisen kyllä satanolla. We're ready. Nyt olisi tarkoitus Vuoren Vesa, hyvä kaveri, niin teki treenisuunnitelmat ja enemmän tai vähemmän niin säännöllisesti, niin koitetaan sitä nyt niin noudattaa. Ja lähinnä sellaista peruskuntoa, vähän voimaa ja tuommoista ne lähdetään hakemaan sitten syksyn koitoksia varten. Joo, aika kivasti ollaan päästy vauhtiin Vesa tosiaan suunnitteli meille treeniohjelmat ja saatiin peruskuntokausi nyt päätökseen ja nyt alettiin tällä viikolla niin alettiin rakentaa tai tekemään tuommoista kisaa valmistavaa kautta. Ja aika kivasti ollaan päästy vauhtiin. Tänään on torstai-päivä ja se tarkoittaa, että on otteluharjoitus ja paikalle on saapunut itteni Tipi ja kainalaisen Aleksi ja siinä oikeastaan on niin kuin meikäläisen pääsparri vastustajat meidän salilta ja etenkin Tipi, niin sen kanssa tulee paljon otettua ja mä oon erittäin onnekas siinä, että mä saan Tipin kanssa reenata. Tippi pakottaa mut joka päivä tekemään parhaani ja yhtään ei voi niinku lepsuilla. Ja jatkuvasti tulee kehitystä, kun tosiaan Tippi pakottaa niin laittamaan koko ajan parempaa ja näin. Valelli on vähän omitakeinen tyyli, hankala tyyli, pitkät raajat, tykkää potkia paljon. Ei niinkään käsissä, niin ei ole. En ainakaan näe, että on hirveästi tyrmäysvoimaa, mutta jalat, potkut, polvet, tommoset, niiden kanssa saa olla tarkkana. Ja kaverin mattopeli on ihan kohtalainen, aktiivinen kaardi, osaa jonkun verran jalkalukkojakin väsäillä ja tarkkana saa olla.